Hei kaikki! Tänään näytetään kuinka vaihdetaan öljyt Audi A6 vuosimalli 2019. Ajetaan auto sisään ja asetetaan auto oikein nosturille, jonka jälkeen voidaan avata konepelti. Nyt voidaan irrottaa moottorisuoja. Tämän jälkeen voidaan ottaa pois öljysuodatin kotelo. Muistakaa vaihtaa aina tiivisteet suodatin kotelossa. Otetaan nyt tästä tällainen paperi, jotta öljyt ei valu pitkin konehuonetta. Kun auto on ylhäällä, niin irrotetaan pohjapanssari pois, jotta voidaan tyhjentää öljyt öljypropun kautta. Lisään tähän kanssa sen, että muistakaa aina vaihtaa öljyproppu tai öljypropun tiiviste. Irrotellaan pohjapanssari pois. Ruuvataan öljyproppu pois. Tässä välissä, kun öljyt valuu, niin voidaan vaihtaa öljysuodatin ja kotelon tiiviste. Irrotellaan vanha tiiviste pois ja puhdistetaan kotelo. Ja asennetaan uusi suodatin paikoilleen ja samalla laitetaan uusi tiiviste. Lasketaan auto alas. Avataan konepelti, sitten ruuvataan suodatin kotelon kansi takaisin paikoilleen. Käytetään tässä öljyn täyttä suppiloa ja sopivaa sovitinta, jotta öljyt ei valu pitkin moottoria. Lisäsimme oikean määrän öljyä ja otetaan täyttä suppilo pois. Sitten laitetaan öljykorkki kiinni ja voidaan laittaa moottorisuoja takaisin paikoilleen.
laitetaan konepelti kiinni ja sitten näytän teille vinkin Audin omistajille, miten nollataan huoltoväli ilman erillistä diagnostiikkalaitetta. Me myös tehdään autopesua, auton myllytystä sekä erilaisia huoltoja. Jos kiinnostuitte, niin käykää katsomassa meidän verkkosivuja. Kiitos kun katsoitte videon, muistakaa tilata kanavaa, kirjoittakaa kommentteja. Meillä on myös olemassa sosiaaliset mediat, kuten TikTok ja Instagram. Kaikki linkit löytyvät videon kuvauksesta.